Moi! Hei, anteeksi jos mä näytän hassulta. Mä kävin just äsken suihkussa, tulin vähän aika sitten sieltä, niin sen takia mä näytän vähän hassulta. Mut ihan miten vaan. Okei. Eli tämän videon nimi on Stimulaattori. Eli mä olin taussissa. Se oli viime vuonna, mut mä en enää muista missä kuussa se oli. Niin mä olin leikkauksessa. Multa ei leikattu mitään pois, vaan mun kehoon se laitettiin sen niminen laite kuin stimulaattori. Se laitettiin mulle sen takia, koska mulla on epilepsia. Yleensä epilepsiaa, jos sairastava ihminen, niin hänen ei laita stimulaattori. Voi vaihdella se, että voi joku toinenkin ihminen saada stimulaattorin, vaikkei olisikaan epilepsia, mutta yleensä se menee niin, että epilepsia-ihmiset. Mutta ei kaikille, joilla epilepsia, niin laita sitä stimulaattoria. Jos muistan oikein, niin mulle laitettiin se stimulaattori, mä voin näyttää. Eli se on tossa. Tää ei ole haava, vaan tänne sisälle on laitettu se stimulaattori. Mä kysyin silloin kirurgilta, että näenkö mä sitä enää, kun mä menen suihkuun. Niin sanoin, että et, se laitetaan niin syvälle. Ja tää on kiinnitetty. Ja siinä ei ole vielä kaikki. Eli mä en enää voi näyttää, miltä se näyttää, mutta se löytyy netistä. Googlesta, kun kirjoittaa vaan stimulaattori ja epilepsia, niin siellä kuvahaku, niin siellä on kuvia niistä, niin mä voin kyllä kuvailla, mitä se näyttää. Eli se on tämän kokoinen, semmoinen harmaa laite, ja sitten siitä lähtee tämmöinen johto, ja se johto on tässä. Eli tääkään ei ole mikään haava, vaan se on vaan kiinnitetty kiinni, että mä en enää näe niitä. Eli se menee näin tosta ja sitten näin. Eli semmoinen on se laite. Ja se on harmaan värinen. Ihan semmoinen, siis se tuntuu, että se olisi iso, mutta se on oikeasti tosi pieni. Ja ennen kuin se laitettiin mulle, niin kirurgi antoi mun käteensä ja näytti, että se on aina tämän näköinen sitten. Että mä tiedän jo valmiiksi, miltä se näyttää.